No niin, taas ollaan retkellä. Tervetuloa vaan uutta video katsomaan. Riuttaskorven virkistysmetsä on kohteena. Tässä on parkkipaikka, tulin tähän just ja syön tässä tämmösen pikaan lounaan. Tää on Helvetinjärven ja Seitsemisen kansallispuistojen välissä oleva virkistysmetsä. Eli en ole kansallispuiston alueella enkä luonnonsuojelualueella, mutta täällä on merkattuja reittejä, mitä ei enää merkata. Eli Metsähallitus ei enää käsittääkseni ylläpidä näitä reittimerkintöjä, että jotakin kylttejä tässä on ja tommonen opastaulu, kartta. Mutta saa nähdä, että miten on sitten tuolla ihan maastossa nuo merkit sitten löydettävissä enää ja kuinka paljon menee sitten arvuutteluksi. No, tänne tosiaan ajelee tänne Kurusta eteenpäin kohti Virtoja tietä 65 ja sitten kääntyy Itä-Aureen suuntaan tie. Ja hetken matkaa tuommoista yksityistietä, hiekkatietä ja tässä on aika iso tää parkkialue kyllä. Mulla on nyt semmonen suunnitelma, että mä vähän otan tätä energiaa tästä, jotain vielä rinkan tonne autoon ja lähden ihan vaan ilman sitä ensin kiertää tän alueen tästä. Muutamia kilometrejä tossa on vaan kuljettavaa, niin mä en ota siihen nyt rinkaa vielä mukaan. Mä katsastan noin mun mahdolliset yöpymispaikat ja mahdolliset puolukkamaastot myös, että jos sais vähän marjoja sitten matkalta kerättyä. Ja tuun sitten hakemaan noita tavaroita tästä, kun tiedän tarkalleen mihin majoitun, että ei oo taaskaan sellaista ihan selvää. Se vähän nyt riippuu, että miltä noi paikat tuossa vaikuttaa. Ja mulla on nyt semmonen ihmeellinen hinku tullut kokeilla maassa nukkumista. Varoiksi mulla on mukana myös riippari. Et katsotaan nyt, että mihinkä se sitten, mitä tässä nyt vielä tapahtuu. Huomenna, sunnuntaina, niin minulla on varattuna itselleni sauna. Ajattelin saunoa metsässä. Ei kuulosta pahalta ollenkaan. Tervetuloa mukaan! Joo, kyllähän tässä vähän kaikesta näkee, ettei täällä ylläpitoa enää ole, että vanhat pitkospuut on siinä lahoamassa maahan. Ihmiset täällä kyllä selvästi kulkee, koska tää polku on täällä ihan tällä hyvin selvästi esillä, mutta jos ei ole ihan pakko astua pitkoksille, niin en kyllä astu. Että niissä on kyllä niin iso tuo nyt liukastumisen ja romahtamisen vaara, että ei tässä nyt semmoista niinku lutakkoa kosteita sellaista ole, että olisi ihan pakko astuskella noille pitkoksille. Mun täytyy sanoa, että tässä on oma viehätyksensä oikeastaan tässä tämmöisessä vähän niin kuin unohdetussa metsässä, että ei täällä siis aarnimetsää ole, mutta kun täällä tavallaan luonto on ottamassa takaisin sitä, mitä ihminen on rakentanut, niin
Tässä on jotain sellaista hauskaa, vähän semmoista taianomasta satumetsäfiilistä oikeastaan kulkee täällä. Ja vaikka tää on nyt aika hidasta sen tähden, kun tässä ei oikein arvaa astua ihan mihin hyvänsä, pitää aika tarkkaan katsoa askeliin, niin tää on ihan erilainen kokemus, mikä on niin kuin aikaisemmin, että noissa huolletuissa paikoissa, niin niissähän on tietysti kaikki tehty sillä lailla varmaksi ja helppokulkuiseksi ja selviisi. Mutta tää on vähän tämmönen niinku sekametelisoppa. Nyt sitten tämmöstä niinku tavallaan talousmetsä, virkistysmetsä, luonnonsuojelualue fiilistä. Että joo, tykkään. Täällä on vaan ollut ahkeroita puolukan poimijoita, kun yhtään marjaa ei meinaa näkyä. Hitsi viekä. Juu, tässä on tosiaankin. Tää on vanha metsätyömiesten sauna tuolta 40-50-luvulta peräisin oleva, että muut metsäkämppärakennukset on sitten siirretty jo aikoja sitten muualle. No niin, tää vaikuttaa aika kivalta. Ihmisten ääniä kuuluu tuossa toi parkkipaikka ihan takana, että hyvin huomaa miten hiljaisessa mettässä nuo äänet kaikuu ja kuuluu ihan valtavan pitkään. Ja hei, tossahan on soutuvene. Kurkkasin tonne saunan ikkunaan, niin siellä on pelastusliiviä ja oletettavasti airot myös ja avain tuohon veneeseen, että sehän olisikin mahtava, jos sais huomisesta vielä sellaisen pienen soutelupäivänkin ajalliseksi. Mutta nyt mä kierrän tän järven toisen reunan ja katon miltä se nuotiopaikka, laavupaikka sitten näyttää. Onko siellä puita? Tää on vähän tämmönen nyt mysteeripaikka mulle, koska tää ei ole nyt aktiivisessa huollossa oleva, niin en tiedä, että onko puita edes tuolla, joten varmuuden vuoksi otin kotoa pussillisen puita mukaan, että nyt ainakin yhdet nuotiotuleet saa aikaiseksi, mikä olisi kiva, koska mulla on kattila mukana ja lohisoppa-ainekset odottelemassa. Ja mä olen vähän tämmönen varautuja luonne. Mulla pitää aina olla semmoinen varasuunnitelma ja jos aina jonkun varalta pitää olla sitten jotain varmistuksia, niin mulla on mukana myös trangia, koska en todellakaan yhtään tiedä, mikä täällä on toi puutilanne, niin saa nähdä, että miten mä saan kaiken varaamat roudattua sitten tuolta autolta. No, mutta ei ole pitkät matkat, niin voi tehdä tämmöisiä plan B ja C ja D juttuja sitten. Hei ja tervetuloa Virvan retkikeittiöohjelman pariin. Tällä kertaa olemme metsässä ja aiheena on lohikeitto tuoreista oman maan antimista. Lohi on sen sijaan ostettu oman kunnan Prismasta. Mausteeksi laitamme kasvisliemikuution. Mutta sillä välillä, kun nyt pilkomme näitä kasviksia, niin kiehautamme täällä Trangiassa perinteiset retkikaakaot. Perunat kannattaa pilkata tällä lailla kohtalaisen pieniksi, mutta ei tässä nyt sentään mitään hifistelyä tarvita. Vähän pitää olla hampaillekin töitä. Ja kuorihan on niin ohutta, että niitä ei kyllä tarvitse tästä ruveta erikseen kuorimaan. Se, että ollaan esikypsennetty jo valmiiksi nuo kasvikset, niin sehän jouduttaa tuon ruoan valmistumista ja höyryttämisessä on se mukava asia, että siinä säästyy sitten kyllä niin vitamiinit kuin aromitkin paremmin kuin sitten, jos niitä ihan vallan keittämällä keittää. Kas niin, katsotaan. No niin, nyt sieltä saadaan kaakaot.
As noin. Pistetään tästä. Sitten loput vedet. Ai, kun näyttää hyvältä. Niin. Parhaitenhan kalasta saa tuon nahaan pois ihan laittamalla tämä vain suoraan tuonne kiehuvaan veteen. Siitä se nahka sitten sillä lailla kivasti lähtee. On tässä jotain eroa noihin pussiruokiin verrattuna. Oi vitsit. Täytyy sanoa, että kannatti raahata kyllä näitä perunoita mukana. Noniin. Siinä olisi tämän yön makkari nyt valmiina. Päätin kyllä tosiaan nyt, että mä nukun maassa. Siinä on varmasti jotain viehättävää, koska niin monet nukkuu ihan vaan maassa. Ja niin siis kaikilla herkuilla tietenkin, eli ilmatäyteinen patja ja siihen alle vähän vielä eristettä. Ja mä arvoin tosi pitkään, että otanko sen niin kuin kesä-syksy 3 vuoden ajan makuupussin vai otanko talvimakuupussin. Mä olin jo pakannut talvimakuupussin ja sit mä kattelin säätietoja, että no ei ole kyllä luvattu, että menis pakkasen puolelle tai 0 tienoille yöllä ja vaihdoin. Ja sitten mä vaihdoin sen taas aamulla kun varoiksi, kun ei voi sitten tietää, että jos nyt sitten ihan maan pinnassa oiskin sitten niin kuin kylmää enempi kuin sit ilmassa. Että kun tuossa pari yötä takaperin oli jo tosiaan maakuurassa ja muuta, niin varmuuden vuoksi en halua palella. Ja kun matkaa ei ollut mitään todellakaan kannettavaa pitkää, 0,5 kilometriä tai kilometrin verran about tuolta autolta, niin saman sen väliin vaikka kantaisi vähän painavampaakin säkkiä mukanansa. Mutta niin tää tarpinasettelu olikin niin aika hauskaa hommaa, kun noita kiiloja rupesin laittamaan. Ja sitten tajusin, että tämähän on siis Haukikalliot, tämä paikan nimi. Eli kallio. Eihän ne kiilot, mikä kallioon mee. Niin ne on nyt sitten viritelty pitkin poikin tonne. Tässä nyt ei kauhean isoja puita oo, mutta tässä on tämmönen ihan selvästi telttapaikka, niin mä nyt sit virittelin, miten virittelin, että katsotaan sitten. Saanko sen yöllä niskaani vai pysyykö se ylhäällä? Juu. Mutta niin mä lähden nyt vähän tutkimusmatkalle. Mä menen kattoon, että miten pitkälle noita polkuja näkyy ja löytyy, että tossa on huussit takana, mikä oli vähän yllätys. Niin jos joku ihmettelee, mitä sille kalan nahalle tapahtui, niin se meni siis huussiin, biojätteisiin. Ja siitä takaa lähtee polku, Saliinin kalliot, että katsotaan löytyykö kalliot vai loppuuko polku ja tuleeko ryteiköt vastaan, mutta pieni tutkimusmatka seuraavaksi.
Tässä on ollut oikein kunnon puuliiterikin aikanaan ja siinä on purettuja rakenteita. Siellä ei ole enää mitään. Hyvä sateensuoja se on, jos tänne sattuu tulee ja tuleekin vesisade. Niin. Mut katsotaanpa toi, että toi Haukijärven keittokatos on se, missä oli se sauna. Siinä oli semmonen keittokatos ihan vallan, mitä tuli ihan yllätyksenä. En ollut jotenkin hoksannut, että siellä olisi semmonen, niin ihan semmonen siis avoin umpinainen, eli ihan kiinteä seinäinen rakennus, jossa oli 2 takkaa. Että mahtuu kyllä enemmänkin väkeä sinne. Jaa. Nytpä en tiedä, että mihinkäs asti sitä tästä pääsee tai viittii mennä ainakaan rakennettuja rakennelmia pitkin. Oi. Siinä on ihan hyvin nousua ja rappusta, mutta mulla ei ole hirveästi luottamusta enää näiden lankkujen niinku kantokykyyn. Täytyy mennä aika varovasti. Onpa kyllä oikeastaan aika harmi, että ei tätä niinku ylläpidetä enää. Tässäkin aivan mahtava tämmönen tasanne puolivälissä näitä rappusia. Voi hitsi. Täällä on toinen paikka, missä luonto on ottanut omansa takaisin. Oi hurja. Siinä ei kyllä ole enää penkeistä ja pöydistä tietoakaan. Tää itse asiassa saattaa olla justiinsa toi Salinin kalliot, koska tuossa on minun leiripaikkani, eikä mä tullut kuin pienen pätkä. Tässä on tuonne merkintä, että näköalapaikka tai nähtävyyspaikka, niin voisin veikata, että se on sitä. Ja tuolla on siis se sauna, niin en tiedä. Pääseeköhän tuosta tuommoinen märkä kohta oikein, että vaikuttaako sinne asti lähteä kokeilemaan, että ei ole kumisaapasta matkassa. Mutta tämän näköinen tämä on, että tuossa parkkipaikalla on mulla auto. Ja tuolta kävelin ensin katsomaan tuon saunan ja itse asiassa mä en kävellyt ympäri tätä sit kuitenkaan, vaan mä tulin takaisin. Menin tietä pitkin ja etin tämän polun risteyksen. Ei ollut ihan kauhean helppo semmonen polku, ei mitään siinä merkkiä. Tai mä menin vähän itse asiassa aikaisemmin tonne mettään. Löysin polun sitten vasta myöhemmin ja taapersin tonne noin. Eli se laavupaikka olisi ollut sitten täällä toi Suutarilan koski. Mutta
siinä parkkipaikalla oli sen verran tullut auto ja muutama, niin mä ajattelin, että ihmiset on tietysti painellut sinne. Niin minä painelin sitten päinvastaiseen suuntaan. Totta kai. Juu. Mutta mikäpä täällä ollessa. Siellä näkyy pieni keltainen piste, niin on minun leiripaikkani. Ai vähän aika. Ja. Antapa olla siinä oksa. Sen on jo oppinut, että oksan kohtia ei kannata yrittää. Ei tuu mitään. Ei tuu mitään. Rupee ilta laskeutuu leiriin. Kello on valttiarallaan 7, niin rupee selvästi hämärtyä ja tunnin päästä on jo ihan pimeetä sitten. Otsalamppu on tietysti mukana, että voi tuolla petissä sitten vielä kirjaa lueskella. Laitoin tähän iltapalaksi peräti 3 makkaraa. Ja niin yhden säästän vielä huomiselle. 5 näkkäriä ja vähän suklaata ja kaakao, että nämä on vähän tämmöiset vähän erilaiset iltapalat kuin normaalisti. Joo, mä tässä vielä istuskelen nämä iltatulet ja nautiskelen tässä, odottelen pimeyden laskeutumista ennen kuin nykäsen sitten otsalampun tuolta taskusta ja menen sitten vielä tonne kirjaa lukemaan ja odottelemaan sitä unta. Hyvä, kiitos tästä päivästä. Minä palailen sitten aamulla ja kertoilen, että kuinka se yö tuolla maanrajalla on sitten sujunut.
on kyllä aika mielettömän kaunista. Nyt kun rupeaa aurinko nousee oikein kunnolla tuolta, niin voi vitsit, että on kyllä oikein maalauksellinen fiilis ja maalauksellinen maisema. Nämä kalliot sillä sulavasti laskeutuu tuohon tyyneen veden pintaan. On tää kyllä, eikö? Kes sieltä lensipäin naama. Aika nättiä, aika nättiä. Tässä taustalla pauhaa Suutarilan koski ja tässä on opastaulu, joka kertoo, että 1800-luvun lopulta 1920-luvulle tässä on ollut mylly. Ja tässä oli tämmönen niin kuin myllyosakkaat, jotka sitten sopi aina vuorot, että kenen vuoro on tulla jauhaa viljaa. Aika komeeta kyllä. Ja enää ei ole kuin noi sammaloituneet perustuskivet sitten jäljellä myllystä, mutta koski on ja kuohuaa. Aika mainio. Tähän oli tosi helppo tulla tuosta parkkipaikalta, että ihan tuollaista lenkkareilla tultavaa sorapohjaa. Tämä koko kanavahan on oikeastaan tämmöistä kasvutarinaa. Meikäläisen eräretki kasvutarinaa, että kävin äsken sitten vähän kuitenkin sahaamassa ja pilkkomassa tuossa vielä puita ja mietin siinä, kun sujuu niin kauhean mukavasti se homma. Ei mitään ongelmaa saha- ja kirveen käytön kanssa, että miten sitä niin kuin onkin vuosi takaperin ensimmäisellä retkillä sieltäkin Siikanevaalla. En ollut koskaan oikein kirveeseen ja sahaan kunnolla koskenutkaan. Ja nyt se sujuu vaan jo niin kuin ihan tosta. Ei tarvii niin kuin ajatellakaan mitään. Saati sitten noin nuotion laittamiset, niin kaikki semmoinen epävarmuus siitä hommasta on kyllä kadonnut. Että kun pitää laittaa tuleet, niin ei mulla ole mitään epäilystä, etteikö se onnistuisi. Että en mä sinne siis tietenkään mikään supermestari tietenkään ole, mutta näin niin kuin perushyvällä kelillä, niin saan kyllä ilman mitään epäröintejä, niin tiedän pystyväni. Se on ehkä se niin kuin termi, tiedän pystyväni. Niin tää on aika huikea niin kuin huomata tämmöinen niin kuin kasvaminen jossakin ja taitojen karttuminen ja sitten semmoinen henkinen vahvuus, mitä se tuo
mukanansa, kun tietää pystyvänsä. Aika huikeeta. En tiedä, ollaanko me suomalaiset sitten jotenkin myöskin vähän semmoisia nihkeitä tai vaisuja tai jotenkin semmoisia pidättyväisiä kertomaan ääneen kaikesta niinku semmoisesta, että mistä on kiitollinen. Ja mulla tulee joka ikinen kerta, kun mä istun tällaisella paikalla, mulla on tuossa järvimaisema ja tää luonto täällä ympärillä ja kaikki se, mitä mä oon saanut täällä taas nauttia ja kokea ja tehdä, niin herättää musta ainakin aina semmoisen ison tarpeen niin kuin ihan vaan sanoa ääneen semmoinen niin kuin iso kiitos. Että mä tunnen ihan valtavan suurta kiitollisuutta, että mulla on mahdollisuus mun elämässä kokea tällaisia asioita ja opetella tällaisia asioita ja tulla tällaisiin paikkoihin. Ja se vaan on, en tiedä, tuleeko sitä liian vähän sanottua ja kiitettyä perhettä ja puolisoa ja siitä, että mä saan täällä yksinäni touhuta ja temuta menemään. Että ihan niin kuin kaipa sitä enemmänkin voisi niille omille läheisille sitä kiitollisuutta hyvästä arjesta ja hyvästä elämästä kertoa ja osoittaa. Ei varmaan koskaan liikaa ainakaan pysty sitä tekemään. Myöskin tämmöinen mietiskelevä filosofi aina herää minussa täällä rauhallisilla metsäpaikoilla. Että sitä on aikaa antaa niiden ajatusten tässä lennellä ja mikä ei tavallaan keskeytä. Mulla on puhelin äänettömällä ja suurimman osa ajasta se on siis yleensä ihan vallan pois päältäkin. Äsken soittelin kotiin ja juttelisin siinä sitten vähän lasten kanssa, niin jätin sen päälle, mutta laitoin äänet pois ja ettei kilise ja pilise ja piippaile ja häiritse minun filosofisia pohdintoja. Oi että. Mä oon 3 tuntia nyt saunotellut ja mennyt ton järven väliin tässä näin. Ja nyt en taida jaksaa, menee niin veteläksi, ettei tästä kohta enää uskalla auton rattiinkaan. Jää tuo soutelu nyt kyllä toiseen kertaan mulle. Ja hei, mähän ihan unohdin muuten sanoa, että mitä mä tykkäsin siitä maassa makaamisesta, nukkumisesta, makaamisesta, niin siis tykkäsin. Joo, ei se eronnut juuri niin kuin teltassa olemisesta. Ja kaikista siis paras juttuhan siinä oli se leirin nopea purkaminen. Eli mä taidan kyllä seuraavalla kerralla nukkua maassa. Laavu on nyt tällä hetkellä mun lista ykkösenä syystä, että se on aina taatusti vaaterissa.
ettei ole mitään ylämäkiä ja alamäkiä. Mutta sitten tämä niin kun ihan maassa nukkuminen, niin se tulee kyllä heti hyvänä kakkosena siinä perässä. Nyt mun on aika sanoa sulle moikka ja lähteä tästä kotia kohti. Kiitos kun olit mukana tällä aivan mielettömän upean, ihanalla ja rentouttavalla retkellä. Nähdään taas seuraavilla videoilla. Moi moi!